Olen Mika Liedonkylä Lohjalta ja pienestä pitäen harrastanut taidemaalausta. Ja jotenkin tämä puhutteli tämä kutsu tähän Helene Sierbekin kunniaksi ajateltuun hyväntekeväisyysprojektiin. Ja jos vaan suinkin haluatte tarjota mahdollisuuden, niin olen halukas siihen satsaamaan oman itseni ja olen jo vähän miettinyt, että mitä siihen voisi mahdollisesti itse maalata. Ja jotenkin koen semmoista sielun sympatiaa tätä Helene Sierbekia kohtaan, koska hänkin kärsi kovista kivuista koko elämänsä. Ja sen kipujen suhteen ja itse kaiken koneen yli ajettua jalkani yli ajettua niin kaksi vuotta tai yli 2 vuotta jo tässä kärsinyt kovista hermokivuista. Ja se on johtanut semmoiseen tilanteeseen, että on välillä todella haasteellista nämä päivät. Että josta hyvänä osoituksena tämä tyhjä taulupohja, mikä tuossa vieressä on, niin kova halu olisi tehdä siihen taulun, mutta ei vaan ole saanut aikaiseksi. Mutta jos suotte minulle sen mahdollisuuden, niin haluan ottaa haasteen vastaan ja tehdä parhaani tässä. Kiitoksia.